geometrinen? No mä spoilasin, että se on geometrinen, mutta miksi tämä on geometrinen? Mikä tämän perustelee, että tämä on geometrinen? Miska. Joo. Miska pongas, että koko ajan kolmella kertoutuminen. Eli aritmeettinen jono koko ajan summataan samaa, geometrinen jono koko ajan kerrotaan samalla. Eli alkohan vastaus geometrinen, koska ja niin geometrisessa jonoissa se on aina Q. Täältä meillä oli se taulukkokirja jossakin. Tuo kertoja tuossa on Q3. Kannattaa merkata se sillä Q. Koska sitten kun B-kohtaan mennään määritetään tuota yleistä jäsentä, niin siinä tarvitaan sitten sitä Q. Eli B-kohta, yleinen jäsen. Taulukkokirja tuohon viereen. Yleinen jäsen AN on eka jäsen kertaa Q potenssijärjestysluku miinus yksi. Eli yleinen jäsen on eka jäsen. Mikä se oli se eka jäsen? Nelonen kertaa tuo kolmonen, mikä pongattiin äsken. Nelonen kertaa kolmonen potenssiin järjestysluku miinus yksi. Noin. Lasketaan varsin just se 15 jäsen, kun meillä oli tässä tehtävässä, niin 15 ensimmäistä jäsentä, niin lasketaan varsin, että mikä se on just se 15 jäsen. Tässä ihan esimerkin vuoksi. 15 jäsen on. Sittenhän me voidaan sitä käyttää niin kuin tarkistamiseen, että se meidän taulukkolaskenta toimi oikein. A15, eli jäsennumero 15, niin tämä alaindeksi täällä, tämä n aina ilmoittaa, että monesko jäsen meillä on menossa tässä meidän tarkastelussa. 15 jäsen on nelonen kertaa kolmonen potenssiin. Järjestysluku 15 miinus 1, paljonko on 15 miinus 1? No se on about 14. Ihan helppo kysymys teille. No, tästä tulee varmaan melko mielenkiintoinen luku, 3 potenssiin 14, 3 kertaa 3 kertaa 3 kertaa 3 ja niin edelleen, niin aika paljon. Muistakaapa laskujärjestys, mitä on ala-asteelta lähtien tankattu, että potenssit pitäisi tämmöisen laskea ekana, sitten vasta kerrotaan neljällä. Kukkaa ei mene ekana kertoa neljällä. Eli katsotaan, mitä Speedrun sanoo, 3 potenssiin 14. No ei se nyt niin iso ollutkaan, ihan vielä pysyttiin kohtuuden rajoissa. Sitten tämä vastaus kerrotaan neljällä. Pitäisi olla näköjään, mitä tämä on? 19 miljoonaa risaa. Toi pitäisi tulla nyt meillä taulukolaskennassa sitten tulokseksi. 15 jäseneksi. Mutta joo, nyt sitten tämä on vaikeampi tuossa taulukolaskennassa. Eli tässä oli esimerkki ykkönen. Tuossa oli esimerkki ykkönen, mä teen tuohon rinnalle esimerkki kakkosen. Eli jäsennumero taas samalla tavalla ykkönen, kakkonen, pari ensimmäistä jäsentä niin siitä numerosarjasta. Ja rullataan, paljonko me tarvittiin 15 ekaa jäsentä. Eli rullataan 15 asti. Sehän näyttää tuolla nätisti koko ajan niin kuin NS-esikatselu, että mihin mä oon pääsemässä. Ja eka jäsen siinä meidän jonossa oli siis se nelonen. Ja koko ajan kerrottiin kolmosella, eikö niin? Joo, kolmosella kerrotaan koko ajan. Niin nyt te joudutte pikkusen tavallaan ohjelmoimaan tätä hommaa, että tämä aritmeettinen, tämä neljän etäisyys tai jonkun etäisyys, niin se on ainut, minkä tämä osaa tälleen vetämällä tehdä. Se, kun te maalatte kaksi ekaa lukua, Miskan kanssa tuossa just äsken puhuttiin, että kun te maalatte kaksi ekaa lukua, niin tästä se hahmottaa se taulukkolaskenta, että jaha, kolmonen ja seiska, niiden väli on neljä. Vedetäänpä samalla nelosen välillä koko ajan eteenpäin. Siksi pitää maalata aina kaksi ekaa lukua.
tai kun tehdään numerosarja, tai tämmöisiä niin kuin, järjestysnumeroita, niin jos te teette ykkösen ja kakkosen, niin se hahmottaa, että jaa, yhden pykälä. Vietäpä yhden pykälällä eteenpäin niin pitkälle kuin käskiä, tai käyttäjä käskee. Mutta koska näissä geometrisissä jonossa se ei mene samalla etäisyydellä, tehän näette, että no ei se etäisyyshän muuttuu koko ajan. Tuossa välillä on 8, sitten siinä on jo 24, ja sitten siinä on vaikka kuinka paljon. Eli geometrisessa etäisyys muuttuu koko ajan, niin sitä ei voi käyttää samalla tavalla. Tähän on ohjelmoitava se, että mitä sun pitää tehdä. Ja muistatte viime tunnilla, niin yhtä suuruusmerkillä taulukolaskennat muuttuu heti laskukoneiksi. Yhtä suuruusmerkki, niin se muuttuu saman tien laskukoneiksi. Ja te voitte klikata, että otappa tuo edellinen, ota aina edellinen solu ja sitten kerro, eli tähti, kerroppa sitä kolmella. Edellinen solu, kerro kolmella. Ja enterillä se hyväksyy sen kaavan. Jos käydään katsoa, että miten tämä toimii tässä tämä homma, niin tuossa kun klikkaa tätä editointiriviä, niin se näyttää, että edellistä, eli tuota sinistä laatikkoa, kerrotaan kolmella. Se laskee, että 12. No nyt teillä ei tarvitse jokaiseen kirjoitella näin, että yhtä suuruus, klikkaappa edellistä ja kerro sitä kolmella. Vaan nyt kun yhdessä laatikossa on se kaava, jossa edellistä kerrotaan kolmella, niin nyt tämä kopioidaan tällä logiikalla, että otetaan tämä yksi laatikko, alakuluma ja se vejetään sinne 15 asti. Koska nyt se tekee sen, että se aina, kun te kopioitte alaspäin, niin se kopioi tuota edellistäkin solua, kerro tuota kolmella. Se kopioi sitäkin alaspäin. Ja sitten se kertoo aina kolmella. Ja saadaan geometrinen jono. Tämä voi aina tarkistaa tuolta editointiriviltä, että mitä se on tehnyt. Se on varmasti joka kohdassa kertonut edellistä kolmella. Ja sitten taas se summan laskeminen. Summa. Tällä pikasumma-näppäimellä. Summa tuolta. Näköjään se ottaa noista edellisistä ja laskee. Ja tänne voi sitten jotenkin sille, että lukijalla on helppo tämä poldaus. Esimerkiksi sitten vähän sitä reunaviivaa vaikka sinne alekkalaskuviivaan. Summan laskeminen tuolta pikasumma-näppäimestä. Siihen lukujen alle. Helppoa kuin mikä.